Alkukesästä kiekkopiirejä puhututti tämä sopimussoppa, mikä tuskin jäi keneltäkään huomaamatta. Mitä sulla on siitä kerrottavaa? No, se on ohi nyt ja nyt ruvetaan keskittyä peleihin. Tai kyllä mä tässä on keskittynyt koko ajan ihan kuntoon pääsemiseen ja niihin peleihin. Se on ohi nyt ja katseet niin sanotusti tulevaisuuteen. Kuinka paljon tuo sopimuskiista vei sulta energiaa? No ei oikeastaan. Ei en pitkään aikaa enää oikeastaan yhteen. Mulla on semmosia asioita, mihin mä voin vaikuttaa, niin niihin mä nyt sitten olen enemmänkin keskittynyt. Kesätreeni oli tänä vuonna erilainen. Miltä se maistui? No mulla oli aika paljon olkapään kuntoutusta. Että oikeastaan ainut mikä jäi vähän, että mä löysin viime kesän, tai edelliskesän, niin ihan hyvät, mulle sopivat treenimetodit. Nyt ei oikein niitä pystynyt tekemään, mutta loukkaantumiset on osa lajia. Kaikkihan nyt välillä loukkaantuu. Viime kaudella tuli henkilökohtainen pisteennätys. Minkälaiset tavoitteet sä oot asettanut tälle alkavalle kaudelle? Suomen mestaruus on ainut tavoite. Ei mulla mitään henkilökohtaista. No, minkälainen JYP tullaan näkemään alkavalla kaudella? Voittava. Kuka on liikaa ärsyttäviä vastustajia? JYP. Muille. Kuka voittaa liigan runkosarja? JYP. Kuka voittaa pistepörssi? Tuppurainen. Kuka voittaa jäähypörssi? Tyrväinen. Nyt jos sun pitäisi nimetä yksi kaveri, joka yllättää tällä kaudella JYPin riveissä, niin kuka se olisi? Se on meidän huoltaja Pekka Vesamaa, että se tekee kerran jotain töitäkin.